30 vlogia putkeen? Kyllä. Päivä 29. Oh my goodness. Ja oikein hyvää huomenta. Mä en tule ikinä tottumaan siihen, että sit kun mä herään, niin ensimmäisenä mä en otakaan kameraa käteen ja sano huomenta. Siis mä olen nukkunut valtavasti. Kepa on hoidossa jo nyt, niin ei ole tarvinnut herätä. Siis jos mun oura lukema ei ole nyt yli 90, niin mä heitän tämän sormuksen jorpakkoon. No en heitä, tää oli kallis. Mut mä menin nukkumaan varmaan 10:00 ja mä nukkun varmaan 11 tuntia, niin mä menen katsomaan tässä. Siis ei mun unipisteet ole kuin 87. Mitä mun pitää tehdä? Mä en ymmärrä. Mut sentään valmiustilla 95, koska tänään juhlitään mun syndejä. Jee. Yeah. Kiitos. Nyt mä menen äkkiä suihkuun. Sitten mä täytyy alkaa valmistautua. Mä oon koko ajan semmoisessa niinku odottavaisessa tilassa, että oh my god, ihan minä päivänä tai minä hetkenä hyvänsä mun kummityttö voi syntyä. Se olisi niin siisti, jos se syntyisi munkaan samana synttä, niin kuin meillä olisi sama synttäripäivä, eli huomenna. Sitten lähtee. Silotetaan nämä posket. Op, no niin. Kyllähän tässä pitäisi mimosat olla jo käsissä. Mä laitan Danskulle viestiä tuo appisivu. Miksi aina silloin, kun tuntuu, että olisi joku tärkeä meno, niin sit jotenkin se meikki ei onnistu. Tuntuu, että tästä tuli ihan epätasainen. Miksi mut menee aina nää ihan jotenkin epätasaisen näköisesti? Tosi järsyttävä. Meni ihan s**tti hermot. Miksei se ikinä onnistu sit kun haluais? No niin, nyt onnistu meikkikin vähän paremmin. Mimosa time! Oletko innoissa sinne? Tätä! Niinku ammattilais. Kyllä. Joo. Eikö se oo joku 50-50? 50 sentti. Mitä mimosa on? Appelsin mehu ja skumppaa vai? Niin. En mä ikinä tämmöstä juonut. Tätä ei ole näissä aamupalalla. Tää on aamupalajuoma. Kyllä. Mitä? Onks tää sun? Juu. Kippis. Cheers. Cheers. No. On se hyvä. No kyllä mä osaan tehdä parempaa. Hei! Hei! Hieno työmaa Lotta. Hieno. Sä oot yks työmaa. Jos arvat, mihin me mennään. Purjen veneilemään. Juu, me lähdetään. Väärin. Missä on sauna? Väärin. Ja niin. Mitä? Mä rupeen uimaan. Ei. Herranjumala, kaikki tienoit. Tietysti. Onks tää mun oma? Tää on helpompi kuin meidän kämppä. Niin on. Kynttilät ja kaikki. Katsokaa nyt vielä kerran. Tää on ne saunalautta, jumalauta. Sit kannelle. Me sovittiin, että ei tule ottaa rahaa toista synttärilahjoja. Niin. Niin. Jep. Mä tein sulle 5 sekunnin tanssiesitys. Oh my god, kattokaa tätä. Eihän. Siis, mä sanon sen, kun mä otan se asuntolainalotta, niin me ei ostaa oikeesti kämppää, vaan ostaa tämmönen. Ja asutaan koko loppuelämä. Ei tää oo totta. Mitä? Ei tää oo totta, Jani! Hei, yes. En kestä, kun on hieno tää. Pelkkä. Paha olo. Taas tää paskabiisi. Thank you.
mitä me just suunniteltiin? Ne hyppää Lotta merkkinä. Onko se siitä vähän selkeämmin? Eikä vähän vaikea ymmärtää. Silleen, me hypätään kaikki miehet sillä lailla, että me ollaan eri asennoissa, me tehdään yhdessä Lotta-sana ilmaan ruumiillamme. Se on Lotta nimen ruumiillistamaan. Hyvää syntymäpäivää, Lotta! Okei, okay, kaikki valmiina. Aina on yksi kaveri, ketä ei ymmärrä. Hienoin saunalautta, missä mä oon ikinä ollut. No, ihan mieletön, mä en kestää. Ihanaa, että pojat järkkäs tän. Mä en kestä, mä oon niin iloinen. Ja vau, wow, mitkä jalkaliikeet! Vau! Wow. Ihan hienoa! Mitä tossa on? 100% agave-tekilaa. No se on... No niin hyvä. Lotta lähtee henkisillään. 100% agave-tekilaa. Sun toi tuoppi, mihin sä voit oksentaa sen. Maku. Miten sulla on pehmeä? No henki pysyy ja se on tärkeintä. Täällähän on Tampere yössä. Mä just yhdellä vlogilla sanoin, että menkää kuuntelee nukun, en mä kaadu. Oikeasti hyvä! Vai? Joo, koska Janihan niinku sekopäästä teistä niinku kaiken. Ei, mä oon ihan niinku sekopäästä. Mä sanoin, että mä valvon 5. Kello on 5. Joo, nyt mä voin lähteä tuota ulos nukkumaan, mitä sä kohtaa sit kuuntelua. Siinä voitat Andra syyli. Oikeesti mä oon parhaat sit. Jani, mä en kuule sua.